kaksirimmäisen mervikasviksen kyllä. Rikan pelikunta menee tohon nyt kuitenkin. Ketä siellä on pelaamassa? Siellä oli Stadik ja Palin. Onko Nikki? Nikki on täältä. Pari Stadikon tää. Varmaan. Tarpeella vähän jengit vähissä joo. Leffakin on romu, niin se pystyy pelaamaan. Onko tuo Leo joku pelaa tuolla? Kyllä me sanoin päätteeksi Rikan kanssa. Voimme haastematsia, kun oli ennen kaikilla kuin 1000 € panoksesta. Se mä sain, että mä oppisin viime.